Raution aika on aito sepänpaja Vantaalla. Perheyrityksessä kädentaidot ovat kulkeneet jo toiseen sukupolveen. Meillä yksilölliset, laadukkaat ja kestävät taokset valmistetaan kuumataunan menetelmin käsityönä vanhoja perinteitä noudattaen. Teemme kauniita ja näyttäviä koruja sekä persoonallisia esineitä liike- ja merkkipäivälahjoiksi. Valmistamme hautamuistoja omaisten toiveita kunnioittaen. Lisäksi teemme työkaluja rakennus-, kivi- ja hirsityömiehille. Teroitamme takomalla myös piikkauskoneen terät, rautakanget ja muut työkalut. Taunta työt toiveidesi mukaisesti. Ota yhteyttä tai poikkea paikan päälle. Raution aika.fi